Terve. Ratautoprojekti jatkuu. Päästään Bemarin turvakaaria jatkamaan. Kaikki silti sujuu aivan ongelmitta, vaan hommat vähän eskaloituu. Kannattaa katsoa, kuinka käy. Nyt olisi molemmat sivukaaret sinne heftattuna paikalle ja aika hyvin ne sinne nyt sopii. Tästä täytyy miettiä pikkasen järjestystä, missä järjestyksessä näitä asioita tekee. Et nyt mä varmaan teen ne takatuet, samatiin tuulilasiin tämä ylävahvistus, ristikko tuohon päälle tai miten mä sen nyt teenkään. Ja koska jossain välissä mun pitää kuitenkin niin kun ottaa nää irti, samaten täältä tää boksi pois ja pudottaa tätä koko häkkiä, jotta mä pääsen hitsaamaan kaikki tuolta ylhäältä. Pitää olla vähän ajateltu se asia, että missä järjestyksessä hitsataan. Periaatteessa tämän niin pitää tulla vähän eteenpäin tosta, että se pääsee putoamaan tuohon lattialle. Ja täällä kun ei oikeastaan varsinaisesti ole tilaa, mä silti uskon, että sen saa kyllä tosi helposti menemään, että mä voin laittaa kuormaliinat tosta vähän vetämään ja ihan varmasti se siitä tulee. Tää loppuviimein on niinku tää 235, niin se on aika letkua. Et mä jopa väittäisin, että jos mä ottaisin tuolta kiinni, mä irrotan noin ja tosta toisella kädellä kiinni ja tästä toisella kädellä, niin mä varmaan saisin sen käsiin vaan puristettua niin, että se tulee sen verran eteenpäin, että se mahtuu tosta putoamaan. En tiedä, olisiko se 355 ollut sitten vähän jäykempää kamaa, varmaan olisi, mutta tää niinku aika helpolla kyllä jotenkin taipuu ainakin näissä pitkissä putkissa. Pääkaaren takatuennot tuli tehty jo valmiiksi ja tässä vaiheessa ne pystyy vielä irrottaa ja kannattaa noi hitsit tuossa tehdä valmiiksi tässä vaiheessa, niin se on niinku helpompaa pyörittää tässä pöydällä ja sitten heftataan kiinni. Tää on pakko hitsata sitten tuolla paikallaan autossa loppuun. Otetaan sajalla kybällä muistaakseni on menty. Mä luulen, että se on ihan ok tohon. Ja sitten ihan niin nättiä kyllä tullut, mitä olisi voinut toivoa. Ja tossakin näkee, aika monta vetoa piti tehdä tänne. Tää oli kyllä vähän taistelua saada tää jyrkkä mutka. Vaikka mulla tuossa on tuossa pillissä tommonen kaasulinssi, että mä pystyn pikkasen ottaa sitä elektrodia ulos, laitoin kaasuun reippaasti ja niin kyllä siinä saa aika monta kertaa vaihtaa sen elektrodin ja kyllä se nyt jotenkuten meni, mutta useampi vedon se vaati ja vähän niin kuin liikaa lämpöä selvästi jossain kohtaa sait jotain tämmöistä reunahaavaakin tossa ihan vähän jossain kohtaa näkyy. Ei mitenkään niin siisti, mutta varmasti parempi mitä mä olisin saanut tuolla Migillä. Luulisin, että se on nyt kuitenkin ihan ok.
Tästä toisesta tuli aika lailla samanlainen ja ihan ok tosta meni, mutta nämä tiukat mutkat tuntuu olevan mulle vähän haaste. Tulee tässä välissä semmonen sivuprokkis, että mun on pakko irrottaa tuo bensatankki täältä alta. Mä en muuten uskalla näitä hitsata ympäri asti. Tätä reunaa pystyisi menemään kyllä alas, mutta ja sen, jos se syttyy palaamaan, niin mä saan sen tuolta lokarin puolelta, mutta tää taas menee jonnekin tänne tilaan. Ja jos se sieltä syttyy, niin mun on aika vaikea sitä mistään kautta edes sammuttaa se jostain tuolta auton alta. Ja se ihan todella herkästi syttyy tuo toinen puoli koko ajan palaamaan, niin tehdään nyt niin, että irrotetaan se bensatankki tässä välissä ja jatketaan hommia. Nää kuitenkin täytyy saada ennen kuin mä paan ne takatuet tähän lopullisesti kiinni, niin pakko saada nämä vedettyä ympäri. Se nousi pukeille ja tuli vähän siivottua autotalliikin ja lattiaan on vähän houkuttelevampaa mennä tonne allekin. Otin noin reunan tän kylkimuovit pois, niin sieltähän paljastui tällaisia vielä. Mitä nääkin on? Mistä nää on voinut tän näköiseksi mennä? Vähän vaikuttaa, että täytyy olla ihan semmoista systemaattista laiminlyöntiä jo alusta alkaen tällä autolla, että se on ylipäänsä päässyt tämän näköiseksi. Tähän näyttää siltä, niin kuin se olisi maannut merenpohjassa ja siihen on pari torpedoa osunut kylkeen. Smithmanikaan ei myynyt semmoista ihan kokonaisia korjauspaloja näihin kylkiin, niin kuin niitä yleensä on. Eli pitää varmaan lähteä aina etsiä vähän tervettä peltiä ja leikata pois ja se levyarkki nyt ei paljon maksa ja aika helppoa työstää. Ja tähän tulee se muovi päälle, ettei se ulkonäkökään tuossa ole se tärkein asia, kunhan se nyt niinku rakenteellisesti on tarpeeksi luja ja kestää sen käytön, mitä sen tarvii kestää. En tiedä, ihan hirveän näköistä. Onko tässä mitään järkeä? Niin, se bensatankin irrotus. En nyt jaksanut mitään ohjeita alkaa katsomaan, mutta mä luulen, että mun pitää ottaa kardaani varmaan pois. Se bensatankkihan on tuossa siis niinku penkkien alla, se on niinku molemmin puolin ja se on tavallaan niinku kaksi eri säiliöosastoa ja keskellä se on kyllä yhdessä. Eli varmasti kardaani, pari letkuu, paluu ja meno, käsijarru, vaijerit. Mitähän muuta? No täyttö, letku tuolta. Joo, no pitää vaan mennä tonne alle katsoa, että mitä siitä täytyy lähteä purkaa, että sen saa siltä pois. Tonne kun alle lähtee, niin mä nyt varaan mukaan sinne jo vähän kaikenlaista tosta ruuviväänintä ja avaimia ja sun muuta. Ainoa työvalo tällä hetkellä on vaan tää otsalampu. Mulla on ihan kaikki muut lamput on nyt jotenkin hajalla ja tässä varmaan koittaa joku hyvä systeemi siihenkin keksiä, että ehkä tuohon hitsaukseenkin saisi jonkun paremman valojutun. No eihän siinä, lähdetään kattoo mitä sillä alla näyttää. Nyt kun tää tallilattiakin on siivottu, niin se tosta paljastaa, että joku vuotohan täällä tällä hetkellä on ja se tulee vaihelaatikon kylkeä pitkin tuommoista kirkasta, ettei se olisi jarrunesteet sitten. No mikäli ei välitetä nyt siitä, teeskennellään ettei nyt nähty tuossa ollenkaan ja tehdään kaikkea muuta ensin. Niin pakoputkihan täältä totta kai täytyy
täytyy pois ottaa ennen kuin päästään tuohon tankkiin käsiksi. Eli siinä on joitain näitä pisteitä, mitkä pitää vaan irrottaa. Eiköhän se sieltä lähde. Mistä se nyt vielä on kiinni? Ei ainakaan täältä. Eikä vissiin tuostakaan. Entäs sitten? Onko täällä joku paikka? Tuosta takaa ainakin. Onkohan niitä muita paikkoja enää? No, mikä se on? Onko se vaan niin ruosteessa? Ei se toikaan mahu siihen. 14. Ei mikään tarvitse kiinni. Eihän sille tapahdu nyt mitään tuolta alakautta, niin se on tuon alla oleva ruuvi, joten vois kokeilla tietenkin tosta vaan porata tai jotain sille tehdä tätä kautta. Okei, katsotaan miten kävi. Tämmönen sieltä tipahti, ja siellähän se poranteräkin näkyy, eli ihan oikeaan paikkaan meni. Okei, se ei pitäisi olla enää kiinni mistään. Se on tostakin nyt siis irti. Noin. En tiedä, olisiko sen saanut tosta pullautettua, ei varmaan. Mutta katsotaan lähtisikö irti, se on tuolta tunkilla vähän tuettu tuolta keskeltä. Katsotaan lähteekö se tippuu. Sieltähän se tipahti muuten, paitsi tuolla vielä joku kiinni. No ei sitä tarvinnutkaan lähteä ruuvailemaan, se itse asiassa kun vähän nykäisit tuota tunkkiin, niin se vaan tipahti sieltä pois. Ja näytti tulevan ikään kuin jopa ihan ehjänä vaan tosta. En tiedä, olisiko toi toinenkin puoli ollut semmonen, mikä on tarkoitus tästä vaan näin vetää. Ei se mitenkään helpolla tosta tuu. Ehkä se olisi tullut ihan sama. Se on nyt siinä. On muuten ihan jäätävän painoinen tää koko putki. Painaa todella paljon. Ehkä ton vois nyt viedä vaan jonnekin varastoon odottelemaan. Tarviikos mun ottaa nyt koko kardaania pois? Se tankki siis menee tästä kardaanin takaa. Tossa. Ja kardaanissa on tossa se väli, tukilaakeri ja toinen pää tuolla. Kyllähän mä sen saan siitä pois. Mutta kokeillaan avata tuolta päästä, katsotaan kuinka paljon se tippuu. Voi olla, että tankin saa tosta välistä. Tuossa menee käsijarru, vaijerit. Lähteekös ne ihan suoraan? Ei ainakaan ihan suosiolla. Lähtihän ne ruuvit viimein irti nyt. Ei meillä tuossa mun mutteripyssyssä vaan teho riittää tämmöiseen se jostakin halvasta kiinalaista sarjasta. Nyt kardaanika ei pitäisi tuosta lähteä.
Mä tässä sattumalta tämmöisen mielenkiintoisen jutun nyt huomasin, mä rupesin sitä tosta vähän vääntää, että lähteekö se irti, niin käy näin. Näkyykö toi tossa? Eli se perän pauke varmaan on kyllä johtunut siitä, että nämä puslat on vaan kerta kaikkiaan niin huonossa kunnossa, että se hyppii toi perä. Eli varmaan siinä vaiheessa kun veto on päällä, niin se nostaa tän etupään niin kuin ylös ja aina heti kun kytkimen painaa pohjaan, niin se pamahtaa alas ja siitä johtuu se pauke. Se on sinänsä hyvä uutinen, että se ei ehkä hypi tuossa korissa kuitenkaan tää juttu, vaikka tää kyllä näyttää ihan todella rapsakalta tääkin täältä, mutta ihan vähän jännittää, että miten mä saan hitsattua tänne nyt mitään, kun tää on tän näköinen. Sitä täytyy sitten koittaa puhistaa ja saada semmoista joku vahvikeen laput tännekin ja ehdottomasti kaikki nämä puslat menee uusiksi. Kyllä se nyt näyttää siltä, että me joudun koko kardaani ottaa irti. Jotenkin en saa sitä tuolta nyt lähtemään. Siinä on siis tiukka sovite ja sitä pitäisi saada siitä jotenkin väännettyä. Mutta mä joudun se joka tapauksessa ton kardaani irrottamaan siinä vaiheessa, kun no joo, ton perään ehkä pystyisi irrottaa ilman, että koko kardaani ottaa, mutta ainakin tosta huomasin, että toi ristikkokin on jonkin verran väliä, eli paras se on vaihtaa sekin sitten saman tien. Eli mä kokeilen nyt ottaa tuolta päästä sen irti ensin ja sitten tästä kiinnityksistä. Siinä on muuten joku vaihtanut Topraniin tän kannatin laakerin. Joo. Näyttäisi vähän siltä, että joku seppä on jo kannat ainakin laittanut sileeksi tosta. Katsotaan millä konsteilla mä saan tuo auki. Päädyin ottamaan tuon vaihelaatikon takaripustuksen pois ja se on tuossa nyt tää koko peräosa nyt sitten tuon tunkin varassa ja jotenkin, siis mä en avannut tätä yläruuvia, siis nämä on niinku täysin kiristämättä olleet tossa vaan tällä tavalla ja sitten mikä vähän kummastuttaa, että toi toinen niin itse asiassa ei ollut ollenkaan kiinni, niin se ei ollut täältä siis, siinä ei ollut mutteria ollenkaan. No, olipa hyvä, että te irti ton, niin selvisi toikin. Lähtihän ne ruuvit sitten vaan auki, kun on tuolla pulttipyssyllä vähän kierroksia. Mä tain laittaa tässä vaiheessa takaisin tämän vaihelaatikon kannattimen, jotta mä saan tunkin tosta pois. Ja sitten mä erotan tämän keskikohdan kardaanista, niin ehkä senkin voi tunkin avulla laskea siitä alas.
Okei, nyt se olisi tuolta perästä enää kiinni. Jotenkin se on pakko saada sieltä ulos. Se on varmaan sillä aika tiukka sovite ja se on ruostunut siihen ihan huolella kiinni. Voi olla, että ei ihan vapaaehtoisesti tuu sieltä. Mutta viimeinen vaihtoehtonahan voi oikeastaan, joka tapauksessa joudun tuon koko perään irrottamaan, niin jos ei se muuten lähde, niin mä pudotan koko perää ulos sieltä sitten. Tässä on nyt sellainen yritys, että nostin tunkilla tuota perää ylös, ettei se koko ajan hypi, kun mä yritän sitä. Tuossa on semmonen hahlo, mihin periaatteessa kun ruuvimeslin saimella sitä voi yrittää siitä ohjauksesta saada tulemaan ulos. Eli mä tunkilla nostin vaan ne välykset ylös, ettei se pompisi siinä. Ja nyt mä koitan sitten sitä tosta väännellä. Tavoitteena tietysti myös, että mä tiputtais tuota kardaania päälleni, koska sekin painaa ihan jonkin verran. Ja katsotaan kuinka käy. Käsijarruvaijerit sain viimein ulos, eli se puoli. Tuossa koittanut vähän rasvailla noita ruuveja, että ne lähtisi sieltä aukeamaan. Ja mä joudun keksimään uuden paikan, mihin mä paan tän tolpan nyt kiinni, koska tää pitää irrottaa, tukivarsi on täältä kiinni. Ja kun nämä on tämmösiä, niin tähän ei uskalla mitään laittaa, mutta jotenkin mä oon kattonut, että molemmilla puolilla tässä saattaisi olla semmoinen aika tukeva paikka. Eli siihen voisi ehkä ton tolpan laittaa. Ja se voisi olla ihan turvallinen. Työkaluista varmaan seuraava hankinta olisi joku kunnollinen pulttipyssy ton vanhan kiinalaisen tilalle ja täytyy alkaa vääntää räikällä ja jos mulla on jossakin ollut jatko varsinkin tosta vanha kunnon systeemi, niin monta kertaa vaan ranteet ja kyynärpäät ja kaikki tullut rikkoneeksi, kun käsi vääntää ja yritän aina kaikki tehdä mieluiten jollain koneellisella jutulla. Mutta varmaan joku akkukäyttöinen pitäisi vähintään sen verran olla tehoa, että saa renkaatkin auki ja irti. Tällähän ei, jos renkaat on esimerkiksi kiinni kunnolla, niin ei se jaksa vääntää auki. Se nyt helpottaa tuossa pyörittelemisessä jonkin verran, mutta ei minkään tiukkojen ruuvien avaamisessa.
toinen puolikin pikkuhiljaa tässä etenee. Nähtävästi tää vihreä johto, minkä mä joskus tuossa jo aiemmin katkasin, kun en löytänyt sille liitintä ja saada se johtosarja pois, niin se onkin tän jarru tämmöisen kulumiseen joku valo. Tuskin mä tarvin tommosta, koska mä luulen, että näitä jarruja tulee muutenkin aika usein tässä käytyy läpi sitten eri ajojen jälkeen. Mutta joo. Niin joo, jousi lähti sieltä ja tää on nyt ainakin apukuskin puolinen jousi on tän näköinen ja nyt sinänsä mitenkään yllätä, mikäpä tässä autossa nyt ei olisi paskana. Sieltähän se perä tuli pois sitten viimein. Käsijarruvajerit on kyllä hankalasti sinne laitettu. Että mä en oikeastaan tiedä, onko noita vajereita edes mahdollista vaihtaa tähän autoon ilman, että koko tän setin täältä irrottaa. Puslista tosiaan niin kuin arvattiinkin, niin enää kuuluisi tällä tavalla käsiin tässä nyt liikkua ja nehän oli tosi väliä, että toi näkyy, että toi on tullut ainakin tosi paljon ylös alas koko ajan ja BMW niissä lukee, että kyllä ne ihan joku alkuperäiset varmasti on. Nämä on vähän kovemman tuntuiset nämä takana olevat. Nämä tuntuu nämä kaikki puslat olevan tosi väljiä tai ei nyt ihan ehkä kaikki, mutta ainakin tosi pahan näköisiä osa noista. Todennäköisesti puslat on aika lailla alkuperäisiä kaikki. Näihin jotkut powerplexit tai jotkut tällaiset kovemmat uretaanipuslat ja pitäisi auttaa kyllä tuohon ajettavuuteenkin. Jätetään tää perä toistaiseksi odottaa nyt jatkosuunnitelmia ja puslien tilailua. Siirrytään nyt sen bensatankin poistoon, minkä takia me alun perin lähdettiinkin tätä perää irrottelemaan. Sitten päästään jatkaan kaaria eli hitsaamaan homma loppuun. Toisen puolen kiinnitys ei lähtenyt sitten millään tosta aukeamaan, eli sieltä pyörähti vaan rutulla ja ympäri ja irti tämmönen ruostunut
kiinnityspaikka. Eli siinä tulee vähän korjaamista. No nyt se vaan tosta repees. Sitä vähän kokeilin lisää vääntää, eli eipä siinä nyt mitään säästettävääkään ollut, mutta joo, eli tankin pitäisi nyt olla irti ja kuten näkyy, niin tätä hiekkapölyä täällä on ihan todella paljon. Bensatankki on nyt melko lailla tossa irti. Aika monenlaista letkuu menee ristiin rastiin. Näissä varmaan on ideana just se, minkä takia ne menee tällä jännästi ristiin, että tankin pystyy pudottaa itse asiassa pois aika alas ja sitten ikään kuin kytkeen tai erottaa näitä letkuja. Ei tässä kyllä mikään ihan helposti tapahdu. Eli tässä nyt viimeinen vielä tää liitin tuossa paikallaan ja se on vaan pieni pätkä, tää on tämmönen jännä pieni pätkä tämmöstä kumiletkua, eli jos se nyt rikkoo, niin tää pitää tää koko putki kyllä vaihtaa. Se meinaa tosta. Tää varoja ottaa, ettei riko myöskään näitä muoviosia ja näköjään myös se lähti se toinen panta ainakin tällä tavalla repes kokonaan tuolta korista irti, eli siinä tulee fiksailu ja joo, aika rankkaa saada kaikki ehjänä täältä irti. Ei päästy turvakaarissa ihan hirveästi tällä kertaa vielä eteenpäin, vaan kaikki aika kuluu noissa purkamistöissä. Seuraavalla videolla on tarkoitus vähän laittaa vauhtia tähän hommaan. Jos haluat nähdä lisää tämmöistä sisältöä, kannattaa tykätä ja tilata kanavaa.